No ensinnäkin ne on ne pohjalaasegeenit, eli tavallaan se semmoinen sisäänrakennettu tavallaan niin kuin halu yrittää ja tosiaan kehittää ja olla niin kuin parempi ja ehkä myöskin vähän joskus näyttääkin. Et sieltä se kyllä niin kuin, sieltä se lähtee. Ja kyllähän niin kuin se, että kun maailmalla liikkuu ja varsinkin täällä Suomessa, niin kyllähän kun kertoo, että on seniorilta, niin aika paljon kuulee sitä, että jaa, se on se paikka, missä on tavallaan niin kuin sitä yrittelijäisyyttä on niin kuin tosi paljon. Että meillä on tavallaan se maine niin kuin täällä. Ja